HPK:n puolustaja Petteri Nikkilä, maanantaina loistava voitto Helsingistä. Kerro vähän, että mistä semmoinen tuli? No, hyvä alku peliin, siinä pari maalia ja sitten hyvä defenssi oli ja sitten vähän katkaistiin selkärankaa kolmannella maalilla ja sitten se olikin siinä. Teillä oli vähän erilainen valmistautuminen peliin ajatuksissa, ainakin valmennus nosti ulkojäät jopa esille. Joo, kyseltiin, että missä on aloitettu lätkän pelaaminen ja kuinka kiva se oli nuorena. Ja siinä sitten vastailtiin, missä aloiteltiin ja siitä jatkettiin kohti iltaa. Missä sä aloitit? Ortolan kentällä, uskoakseni. Asuin siellä tien toisella puolella. Siitä oli helppo aina sitten mennä pihapeleen. Kyllä. Onko toi sun kauhua kylvävä pystysyöttökin reenattu Ortolan kentällä? Todennäköisesti. Sä pelaat tosi paljon illasta toiseen, niin kuinka sä jaksit? Tosi hyvin. Hyvässä kunnossa ollaan. Voisin pelata enemmänkin. Siinä vinkki valmennukselle. Kyllä. Mitä sä ajattelet Kärpistä? Kärpät huomenna vastassa. No varmaan liigan paras joukko, että hyvin pitää pelata, että pärjätään. Ymmärtääkseni noi hyökkäjät on auttanut pakkeja ihan hyvin tällä kaudella. Mitä sä tuumaat hyökkäjien panostuksesta puolustuspeliin? Hyvin on hyökkäjät pelannut, että takapaineet on kunnossa ja hyvää tarjonta sinne pakeille, että kun saadaan riisto, niin sitten taas mennään. Hyvin on suoriutunut. Mitä sä tuumaat omasta kaudesta? Pisteitä puskee koko ajan aika hurjalla tahdilla. Ihan hyvää peruspeliä ja silloin tällä hyviä pystysyöttejä. Siitäkö jatketaan myös huomenna? Kyllä. Kiitos, että tsemppiä peliin. Kiitos.